tämmöinen pitempi stintti. Ja se tieto on erittäin arvokasta siinä vaiheessa, kun lähdetään sit suunnittelemaan taktiikkaa kilpailua varten. Jos ajatellaan tuota Australian ensimmäistä kokemusta siitä, että jouduttiin ajamaan yhden kilpailun aikana kahdella eli rengasseoksella, niin jätti osahan kuljettajista lähti kilpailuun sillä niin sanotulla paremmalla renkaalla. Ajo kaksi ensimmäistä stinttiä niillä paremmilla, eli siellä kyseessä oli tuo kovempi seos. Ja sitten viimeinen stintti ajettiin samalla, kun tuolla jarruista tulee vähän savua Renaultin autosta.